Nyt onnea, Mika. Sitä tässä tarvitaan. Tekniikan pitää kestää. Ja miehen pitää olla kovimmassa mahdollisessa iskussa. Ja niin hän on. Mitkään syys flunssat eivät ole olleet vaivaamassa häntä, mutta tässä on sitten epäonnea. Siellä on Toranosuke takakin uusilla renkailla. Meno päättyy vauhdikkaasti ja siellä on toinenkin auto. Mikan edessä suoraan molemmat. Molemmat ovat siinä Mikan edessä ja tuossa tuo tilanne nyt sitten tulee. Sisäkautta yrittää sieltä. Kumpi on Sintsi? Auto nousee korkealla, mutta nopeutta onneksi ei ole paljon. Oliko Nakano vai Esteban Tuero? Joka tapauksessa Toranosuke takakin sulki tuossa tien. Ja siinä sitten toinen kuljettaja ajoi kylkeen. Mitä tapahtuu nyt sen takia, että auto seisoo sikanissa erittäin pahassa paikassa? Sen poissaanti siitä on erittäin vaikeeta. Toivottavasti me ei nähdä peiskaaria. Se olisi se tietysti kaikkein pahin, mitä tässä vaiheessa voisi tapahtua. Pienet käsimerkit ovat Toranosuke takakilla rautaa. Niin, se on kyllä pelottavin tilanne. Onko peiskaar? Ei vaan suomahärillä on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailman mestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailman mestari! Mika Häkkinen on maailman mestari! Kaudella 98 Suomahär joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailman mestari, Keke! Se on totta! Mika on maailman mestari! Suomahär on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa! Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailman mestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta ainahan se on autokilpailussa mahdollista, että se keskeytyskin tulee. Toinen tekninen murhe, Mika. Suomahärihan pelasi tietoisen riskin näillä pehmeillä renkailla ja se kostautui. Me nähtiin jo aikaisemmin nuo jarruongelmat. Se johtui siitä, että etupyörä oli mennyt rakoille jo. Ja Mika tulee varikolle. Mestaruus on Mika Häkkisen, tämän sympaattisen suomalaisen Vantaan Martin Laakson. Suomen suuri poika on ajamassa historialliset viimeiset kilometrit, viimeiset 100 metrit ja tulee jo ottaa voiton vielä kauden päätöskilpailussa. Ja ennen kaikkea on jo tällä huikealla ajolla, näyttävällä komealla ajolla varmistanut maailmanmestaruuden. Hyvä Suomi, hyvä Mika Häkkinen, aivan loistavaa työtä koko tämä päivä, koko tämä viikonloppu. Alta vastaajana hän lähti kakkoruudusta, mutta Suomahärin tekniset murheet pakottivat hänet lähtemään viimeisestä ruudusta. Silloin Mika pääsi ykköspaikalta starttaamaan kilpailuun, ajamaan tuulen halkaisijana. Ja sieltä vielä viimeisen kerran tänä vuonna Japanin Suzukan radalla lusikkamutkaan. Siitä arvottomasti pelistä kaikki irti mitä löytyy. Ja vielä viimeisen kerran tuolta jyrkältä korkealta alueelta pudotus alaspäin. Mika on maailmanmestari. Mika tulee voittamaan tämän kilpailun. Vielä tuosta jyrkkää alamäkeä edelleen. Sitten tiukka vasen ja sen jälkeen tulee vihon viimeisen kerran se vaikea neulan silmä. Ja Mika on onnistunut tämän päivän aikana joka kerta ajamaan sen oikein läpi. Sieltähän tulee viimeinen jarrutus. Meneekö kaikki vielä hyvin? Tälläkin kertaa menee. Hän hidastaa selvästi. Siitä vielä jyrkkää alamäkeä oikealle loivasti taittaen. Maailmanmestari! Maailmanmestari! Mika Häkkinen on voittaja! Mika Häkkinen! Se on siinä! Se on siinä! Loistavaa, Mika! Se on siinä! Aivan fantastista työtä! Hyvä Mika! Maailmanmestari! Tämän päätöskilpailun, Japanin kilpailun, suuri juhlittu sankari! Vaalea suomalainen teki tästä päivästä koko maailman silmäterässä huikean jännitysnäytelmän ja Mika pidättää kyyneleitä nyt jo tuolla autossa. Tämän huikeampaa kokemusta kilpaajaa ei voi koskaan elämässään kokea. David Coulthard tulee kolmanneksi, Eddie Irvine on toisena. Heinz-Harald Frentzen ja Damon Hill käyvät vielä kovan taistelun neljännestä paikasta. Mika Häkkinen on tämän päivän, tämän juuri valjenneen pitkän suomalaispäivän juhlituin sankari. Loistava päivä! Hyvä Mika! Hyvä Suomi! Eläköön Suomi! Mika on saatu maailmanmestariksi tällä kaudella. Hän on tehnyt suuremmoista työtä ja siellä on nyt sitten Suomen lippua juoksutetaan Mikalle. Oi oi!
Tämä on ollut hieno päivä, loistava päivä. Koko tämä vuosi on ollut Mikan vuosi. Kaikki on mennyt niin nappiin kuin suinkin mahdollista. Pieniä notkahduksia, pieniä vastoinkäymisiä on ollut, mutta voittoja on tullut roppakaupalla tällä kaudella.